Joo, hei, hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa tähän DocPointin verkkofestivaalille ensinnäkin ja sitten tähän ensimmäiseen tämän vuoden festivaalin keskustelutilaisuuteen. Mun nimi on Tape Riihimäki ja mä olen DocPointilla kuvatapahtumat ry:n toiminnanjohtaja. Musta on kerta kaikkiaan ilahduttavaa, että meillä on avajaiselokuvana tänä vuonna suomalainen dokkari, joka käsittelee niin isoja asioita kuin meriä ja merten saastumista. Merten saastuminen ei tietenkään ole ilahduttavaa, mutta tässä on Antsalon elokuvassa meren tuomat yhdistyy mun mielestä hienosti sellaiset asiat, jotka on tärkeitä sekä mulle itselleni. Henkilökohtaisesti onhan myös merenrantakaupungin syntyperäinen asukki ja toki kiinnostunut myös ympäristöasioista. Että sitten ne asiat, jotka on DocPointille tyypillisiä ja ominaisia. DocPointissa käsitellään usein just esimerkiksi ympäristökysymyksiä. Ja sitten vielä kun näiden tärkeiden asioiden käsittelyn yhdistää elokuvan kykyyn tehdä asioita näkyviksi, niin mä uskon, että sillä tavalla voidaan oikeasti vaikuttaa ihmisten tietopohjaan, tunteisiin ja sitä kautta myös tuottavasti käyttäytymiseen. Ja siis mahtavaa, että me ollaan saatu tällainen hieno joukko keskustelemaan tästä erittäin kiinnostavasta aiheesta tänään tänne meidän kanssa. Itse mä ainakin odotan todella innolla tätä keskustelua. Pidemmittä puhetta, tervetuloa. Mä siirrän puheenvuoron seuraavaksi tämän keskustelun moderaattorille, eli toimittajakirjailija Kimmo Ohtoselle. Kimmo, ole hyvä. Kiitos Tapio ja iltaa vaan kaikille. Tosi hienoa, että olette mukana meidän kanssa seuraavan tunnina ja on tulossa tosi mielenkiintoinen keskustelu Itämerestä, meidän yhteisestä merestä ja miltä sen tulevaisuus näyttää. Ja niin kuin Tapio pohjasti, meillä on täällä hienot panelistit tänään, eli ohjaaja Anna Antsalo on tullut meille tänne kertomaan elokuvasta ja keskustelemaan Itämerestä. Hyvää iltaa, Anna. Hei, hyvää iltaa. Ilmeisesti he jossain päin Helsinkiä olet. Olen kyllä joo, kotona Malmilla. Miten sulla nämä festarit on alkanut nyt, kun ollaan tämmöisessä virtuaalielokuvafestarin tunnelmissa? No ihan hyvin. Yllättävän paljon on silti jonkunlaista festivaalitunnelmaa, pientä jännitystä ja semmoista tietenkin hassua olla kotona samaan aikaan. Mutta ihan hyvin, kiitos. Hienoa, että olet täällä. Tervetuloa. Sitten meillä on Pidän saaristo siistinä ry:n Hanna Haaksi, projektivetäjä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja sitten meillä on Syke, Suomen ympäristökeskuksen erikoistutkija Seppo Knuuttila. Iltaa. Joo, iltaa vaan ja kiitos kutsusta osallistua tähän mielenkiintoiseen paneeliin. Tosi hienoa, että olette kaikki täällä. Ja meillä on tosiaan hirveän tärkeä aihe. Mä luulen, että jokainen, joka on tänne linjoille nyt tullut, niin meillä on jokaisella jonkunlainen suhde Itämereen tavalla tai toisella. Meillä on henkilökohtaisia muistoja, kosketuspintaa ja kenties edelleenkin hyvin konkreettinen suhde siihen. Ja lähdetään tietenkin purkamaan tätä Annan upean elokuvan kautta. Ja ihan tästä täytyy sanoa heti aluksi, että onneksi että olkoon, että näin eilen illalla elokuvan ja oli kyllä sykähdyttävä kokemus. Että onnea siitä. Lähdetään Annan leffasta. Mistä sä sait idean lähteä purkamaan muovijätettä ja juuri nimenomaan kolmen niin kuin eri globaalin maan kautta ja ihmisen kautta tätä lähteä purkamaan tätä tarinaa? Se lähti vähän eri aihe tai niin kuin eri kulmasta. Mä olin lukenut tämmöisen Curtis Ebbesmayer, oseanografin meritutkijan kirjan, jossa hän niin kuin pohtii asioiden kellumista ja miten ne virtausten mukana liikkuu ja pyörii valtamerillä. Ja hän oli jossakin vaiheessa käyttänyt tutkimusmateriaalina niin kuin konttipäästöistä ajelehtimismatkoille lähteneitä esineitä, joita sitten nämä niin kuin beachcombaajat löysivät eri puolilta maailmaa. Ja tämä oli mun mielestä kohden niin kuin kiehtova ajatus, että samalla kun tietenkin itsellä on myös henkilökohtainen suhde mereen ja jotenkin aina kokenut itsensä aika pieneksi meren äärellä ja se on niin kuin ollut valtava tunne, mikä siinä meren äärellä voi olla, että sitten samalla siellä on jonkunlainen tuommoinen systeemi, joka pyörittää kaikkia meidän jätteitä. Ja se oli niin kuin kiehtova jotenkin ajatus, että siellä on oma semmoinen järjestelmä. Sitten mä aloin tutustumaan näihin beachcombaajiin, eli rantaharavoijiin, jotka sitten niin kuin on todistamassa sitä, mitä rannoille tulee. Ja sitten se katse alkoi siirtymään enemmän heihin ja näin se sai alkunsa. Se oli mielenkiintoista, kun
Seeds on oikein sanottu, on japanilainen. Shige, joo. Oikein nimi on Shigeo, mutta häntä kutsutaan myös Shigeksi. Shigeksi, joo. Ja yksi tarina, niin kolme rinnakkain kulkevaa tarinaa. Sitten on hollantilainen kaksikko ja sitten Cornwallissa, Englannissa on Rob. Ja ajatellaan, että heidän niin kuin hyvin läheisen semmoisen paikallisen suhteen kautta tulee tämä, avautuu tämä globaali ongelma kaikissa skaalassaan. Ja he niin kuin tavallaan kolmen eri maan kansalaiset samaan aikaan tekee samaa asiaa hieman eri syistä. Miten Hanna ja Seppo, aloitetaanko Hannasta? Te olette myös nähneet elokuvan, niin minkälaisia ajatuksia teillä heräsi? Mitä Hanna? No, se oli mun mielestä hirveän niin kuin liikuttava se leffa, hirveän ajankohtainen, ja mulle henkilökohtaisesti se kyllä niin kuin lisää motivaatiota. Että mä olin nähnyt muutaman traileripätkän tästä jo aikaisemmin, ja voin sanoa, että katselen sitä jonkun kerran aina viikossa silleen, että nyt ruvetaan taas hommiin. Että niin kuin, mun mielestä se oli niin kuin tarpeellinen tähän ajan hetkeen myös. Se oli kuitenkin sillä tavalla toivoa herättävästi tehty, että siitä ei tullut semmoinen olo, niin kuin, että nyt koko maailma romahtaa niskaan. Et se oli kaunis, tarpeellinen ja herättävä. Ja itse asiassa nyt mä koin välähdyksen. Mä itsekin ollut siellä Cornwallissa rannalla ja siivonnut tietysti roskia, niin kuin mä aina teen. Ja nyt mä tiedän, miksi siellä oli niitä mustekasetteja. Eli kun se Robkin niitä sieltä löysi, niin mä itse silloin ihmettin, että miten tää ranna voi olla mustekasetteja. Mutta nyt sitten pisteet yhdistyi. Mites Seppo? Joo, mä voin kyllä niin kuin yhtyä Hannan sanoihin. Ja itse tutkijana tykkäsin siitä, että nimenomaan tavalliset ihmiset kertoi siitä ongelmasta. Ja tämä dokumentti ei ollut mitään niin kuin muovifaktojen tykitystä, vaan annettiin näiden ihmisten kertoa siitä oman kokemuksensa kautta. Ja siinä tuli yhtä lailla se sama huoli, joka itselläkin tutkijana on merten roskaantumisesta. Ja tietysti itsekin jonkun verran tätä paljon merellä ja rannoilla liikkuvana harrastan tätä samaa kompaamista, niin mielenkiintoista oli myöskin vertailla sitä niitä esineitä, joita nämä ihmiset keräsivät rannolta, että kuinka paljon löytyy samoja muovin kappaleita, joita meidän omilta rannolta, ja mitä taas semmoista, mitä itse on tottunut löytämään, niin heidän löydöissään ei ollut. Mutta tykkäsin kovasti tästä ja tästä tavallaan verkkaisesta tyylistä, mikä tässä oli, niin kuin tämmöinen kerronnallinen tapa, ja sitten kuvailtiin näiden ihmisten tapaa, miten he talletti näitä aarteitaan vaikkapa värisävyjen mukaan, niin äärimmäisen hieno dokumentti minusta. Joo, hienoja ihmisten kuvia, ja sitten Sheetsin se kirja, japanilaisherrasmies, semmoisia kalligrafisia piirroksia merten elämistä, niin mä olin aivan haltioituna ja katsoin siitä, että siinä tuli semmoisia myös hyvin vahva se yksilöllinen henkilökuva ja sitten niitä kulttuurillisia piirteitä myös. Mä tunnistin ennen Englannissa asuneena Robin semmoisen brittiherrasmiesmäisen niin kuin täysin kiihkottaman ja tyynen, niin kuin Hanna sanoi hyvin, että siinä ei niin kuin yhtään synkistellä, ja ne hahmottoi sitä semmoista väriä, jopa huumoria siihen. Niitä oli ihan tosi vangitsevaa seurata, ja sitten kun ettei paljasteta nyt ihmisille, jotka ei ole vielä nähnyt tätä leffaa, että miten päättyy, mutta että se, yhtäkkiä se olivat, mä olisin voinut jäädä vielä pidemmäksi aikaa näiden kolmen eri ryhmän ihmisen seuraan. Tänään käsitellä, mennään pikkasen, mä nyt malta itselleni mitään, että mun on pakko vielä annat vähän kysyä tästä leffaa, että minkälainen kokemus se oli sulle niin kuin näiden kolmen ihmisen, tai Hollannissa oli kaksi tosiaan, kaksikko, niin neljän ihmisen seuraaminen tämän tarinan tiimoilta? No, kyllä mä niin kuin ihailin heidän semmoista tapaa sitoutua siihen omaan maastoon ja hoivata jollakin tavalla sitä, että se oli mun mielestä vähän kiehtovaa. Ja kyllä se sitten on niin kuin myös vaikuttanut sillä tavalla, että on alkanut itse näkemään eri lailla kiinnittämään huomiota asioihin ja esineisiin, mitä rannalta löytyy. Ja katsomaan myös niin kuin ihan rantaa sillä alueena eri tavalla, että on ehkä oppinut lukemaan vähän, että okei, että tuolla on tuommoista kivikkoa, missä luultavasti sitten on myös roskaa ja jotenkin sitten onkin niin muuttunut tavallaan se, vaikka on siis myös viettänyt paljon aikaa saaristossa ja merellä, mutta silti syventänyt sitä suhdetta itselleni. Tuossa Seppo mainitsikin, että yksi monista elokuvan ansiosta oli se, että siinä ei tykitetty faktoja peräkanaa, vaan siellä tuli pikkasen heidän niin kuin tietämyksen kautta, niin, mutta voitko sä kertoa vähän, että minkälainen ongelma on muovijätteet maailman merissä?
No se, mitä niin kuin heidän kautta on nähnyt ja käsittänyt, niin on se aika hurjan suuri. Ja kyllä se myös on ollut hetkittäin niin kuin sellainen erilaista ahdistusta myös kokenut sen asian äärellä. Ja sitten jollakin tavalla myös, että se ei tosiaankaan just ole paikallinen. Voi olla jotain pieniä paikallisia ilmiöitä, mutta sit ainakin niin kuin valtamerillä niin ne kaikki asiat pyörii ja meret sekoittuu. Ja se ei niin kuin, jollakin tavalla se vastuu on myös aika hassua, että kenen vastuulla se on ja kenen rannoille se päätyy ja kuka siitä sitten ottaa vastuun. Ja jotenkin joo, tämmöisiä kaikkia ajatuksia on kyllä herännyt siinä tehdessä. Muovijätteistä ja mikromuovistahan on paljon puhuttu viime aikoina, että kaikki, jotka seuraa aikaa vähänkin, niin varmasti on törmännyt otsikoihin ja keskusteluun. Mutta Seppo Knuuttila, voitko vähän syventää, että minkälaisista, kun puhutaan vaikka merten hauraista ekosysteemeistä, niin minkälainen vaikutus tällä muovijätteellä ja mikromuovilla on tällä hetkellä, kun puhutaan vielä globaalissa aspektissa, ennen kuin lähdetään sitten Itämeren keskittymään siihen? Kyllä sillä on vaikutusta. Ensinnäkin pelkästään tämä makromuoviksi luettava muovi niin haittaa monia meren eläviä. Esimerkiksi kalaa syövät merinisäkkäät, kalat, merilinnut nielee näitä muovin kappaleita. Ja niin kuin tässä dokumentissakin todettiin, niin linnut, jotka esimerkiksi nielee näitä muovin kappaleita, niin jotka ei sitten sulhe niiden vatsassa, mutta niiden vatsat täyttyy ja ne kokee kylläisyyden tunnetta ja sitten lopulta samaan aikaan nälkiintyy. Sitten mikromuovi on oma lukunsa, että sitä kertyy ravintoketjun kautta. Plankton käyttää pieniä mikromuovikappaleita ja sitä myöten se joutuu kaloihin. Ja sitten mikromuoviin liittyy sekin, että kun nämä eliöt nielevät sitä, niin monesti saattaa olla se muovin meriympäristön, se ympäristöstä itsensä niin kuin imevät haitalliset aineet, jotka on haitallisempia kuin itse se muovi. Ja itse asiassa mehän saadaan sitten itse sitä muovia myös, mitä ravintoketjuun kertyy. Tosin nyt meidän Itämerellä, kun on tutkittu, niin meillä ei kaloissa hirveän paljon muovia ole. Et esimerkiksi silakoissa on meidän tutkimuksessa löytynyt ihan muutamia mikromuovin kappaleita. Rannikon lähellä tutkituista kaloista vähän enemmän. Mutta sitten kuitenkin, kun kala perataan, niin valtaosa tästä muovistahan on siellä kalan ruoansulutuskanavassa, että me ei saada sitä suoraan niin paljon itseemme, mutta itse näitä eliöitä, jotka sitä syö, niin eriasteisia haittoja ilmenee. Ilman muuta se on Itämerellä myös ongelma, vaikka se ei ole meillä saman luokan vakava ongelma, kuin se on monilla valtamerillä. Että meillä muovia käytetään per capita enemmän kuin kehitysmaissa, mutta meillä on hyvä jätehuolto ja muovia hukataan vähemmän meriympäristöä kuin esimerkiksi nyt Kaakkois-Aasiassa. Minkä verran, niin kun puhutaan, että onko 2000-luvulla esimerkiksi, olet pitkällinen Itämeri-tutkija eri tutkimusprojektissa ollut mukana, mutta että kun katsotaan vielä vähän sitä globaalia aspektia, niin mihin suuntaan me ollaan menty tämän muovijätteen ja merten suunnasta? Ollaanko menty parempaan suuntaan, kun tietoisuus on kuitenkin lisääntynyt? No siis valtamerillä mennään koko ajan huonompaa suuntaa, koska iso osa siitä muovista päättyy sinne meriin niistä maista, joissa jätehuolto on ihan lapsen kengissä. Itämerellä mä sanoisin, että ihan omiin havaintoihin perustuen niin makroroskaa näkee ehkä vähemmän kuin vielä joku aika sitten. Ja sen määrän väheneminen on aika paljon seurausta siitä, että jätehuolto on parantunut. Ja meillähän on esimerkiksi avokaatopaikat suljettu, että tuuli ei kuljeta muovikasseja kaatopaikoilta. Vielä joitakin kymmeniä vuosia sitten Helsingissäkin oli avokaatopaikka, josta kulkeutui paljon muovia mereen. Mutta sitten tietysti mikromuovi on toisenlainen ongelma. Me tiedetään, että mikromuovin suurin yksittäinen lähde Suomessa vesistöihin on auton renkaat. Eli renkaista kuluva kumi lasketaan mikromuoviksi. Sitä päätyy Suomessa arvioiden mukaan vesistöihin 10 000 tonnia vuodessa. Ja nyt viime aikoinahan on paljon keskusteltu, kun saatiin lunta Helsinkiin, että kun Helsingissä kaadetaan lunta mereen, että sen mukana joutuu mereen roskaa sekä makro- että mikroroskaa, ja tämä on herättänyt ihmisissä paljon huolta, mutta
Mäkin vastasin Twitterissä tähän kysymykseen ja totesin, että se on ihan hyvä, että nyt siihen kiinnitetään siihen roskaamiseen huomiota, mutta silloin kun ei ole lunta, niin se sama roska päätyy valumavesien kautta vesistöihin. Esimerkiksi autorenkaiden renkaista kuluva muovi valuu läpi vuoden hulevesien mukana mereen. Et jos esimerkiksi omalla kohdalla haluaa pienentää omaa mikromuovikuormaa harrastaa autoilua, niin kannattaisi siirtyä enemmän julkiseen liikenteeseen ja raideliikenteeseen. Hyvä, ja mennään noihin konkreettisiin niin kuin kehitysyksilöllisiin tekoihin vielä tässä syvemmin. Miten Hanna Haaksi, Pidä saaristo siistinä ry:stä, niin minkä lailla sä oot seurannut, vaikka puhutaan Itämeren tilaa ja sitä ihmisten niin kuin asenneilmapiiriä tässä vaikka 2000-luvun aikana, mihin suuntaan ollaan menty? No varmasti ollaan menty parempaa ja ihmiset selkeästi haluaa tehdä itse enemmän niin kuin niitä pieniä tekoja ja niitä myös sit vaaditaan niin kuin isommilta tahoilta hyvin aktiivisesti. Et just tämä Sepon esille tuoma lumenkaato juttu on semmoinen, mikä pompsahtaa aina esille ja se on tosi hyvä, että pompsahtaa. Tuosta roskan määrästä, niin mehän ollaan tehty vuodesta 2012 lähtien Suomen meren roskan seurantaa tai meriroskaseurantaa, että paljonko sitä roskaa siellä on. Siitä datasta ei nyt voi sanoa niin kuin vielä, että meneekö se ylös vai alas, että sitä on tehty sen verran vähän aikaa kuitenkin, mutta suurin piirtein 90% kaikesta löydetystä roskasta on muovia. Ja eniten sieltä löytyy tupakan tumppeja, että siinä on semmoinen petraamisen paikka suomalaisille, että pistää ne tumpit sit vaikka taskutuhkikseen, niin sillä tehdään jo aika iso juttu Itämerellä. Niin, eli tämä monimutkaisuus ilmenee siinä, että joku saattaa ajatella, että no, mitä mä nyt kaupungissa, tämä nyt on kaupunki ja mä voin heittää tupakan tumpin, ei sillä ole mitään väliä, kun täällä on autoja ja saasteita, niin asia ilmeisesti, Hanna, on ihan näin yksinkertainen. No ei, se ei ole ihan niin yksinkertainen. Itse asiassa suomalaisilla on semmoinen tapa heittää tupakan tumppeja tuonne sadevesikaivoihin ja nehän menee suoraan ne vedet sieltä puhdistamattomana mereen. Eli tai järveen, mikä sitten onkin se lähin vesistö, että meillähän on Suomessa kuitenkin isot järvetkin, joissa tulee pitää huolta, että tämä sama ongelma koskee niitä. Minkä lisäksi linnunpoikaset muun muassa saattaa syödä ja syövät joskus tupakan tumppeja kuolevat, niin eikö vain Seppo? Kyllä, ja olen nähnyt kuvia myös, jossa niin kuin kalojen sisälmyksistä on löytynyt kokonaisia tupakan tumppeja, että se on yksi niitä ongelmia. Ja tietysti kun se tupakan tumppi pilkkoutuu meressä, niin siitäkin tulee sitten lopulta niin mikromuovia, joka saattaa kulkeutua siellä veden ravintoketjussa sitten. Se on jännä, niin kuin... Saanko mä vielä lisätä yhden jutun? Ilman muuta, joo, kyllä. Semmoinen, että ehkä siinä kaupunkiympäristössä tulee helposti niin kuin ulkoistettu se oma vastuu siitä siivoamisesta, että niin kuin mä maksan veroja, täällä joku käy siivoamassa. Ja toisaalta siivotaanko meillä ehkä vähän liian tehokkaasti niitä kaupunkialueita niin kuin siistiksi, että jos olisikin pari päivää siivoamatta, niin ihmiset näkisivät, että paljonko sitä roskaa siellä loppujen lopuksi onkin. Hmm. Että pitäisi ottaa se vastuu siitä omasta käytöksestä niin kuin paremmin takaisin haltuun muuallakin kuin siellä niin kuin metsässä. Niin Hanna, toi ulkoistaminen on hyvä sana, koska mietitään kaupungista missä tahansa eletään tämmöisessä hyvin kehittyneessä yhteiskunnassa, kun Suomi on, niin monesti meidän tekojen vaikutukset ei näy, on sitten kyse ruoan tuotannosta tai kuluttamisesta, niin tässä Annan elokuvassa tuli myös se niin kuin hyvin konkreettisesti esiin, minkälainen peili meri on meidän toimillemme. Niin kuin nämä hollantilaiset parivaljakko antropologia sanoi siitä tulevaisuuteen heijastain, että meri kertoo meille menneisyydestä ja minkälaiset ihmiset on täällä elänyt. Mitä ajatuksia meidän hollantilaiskaksikon tämä niin kuin tämmöinen antropologinen oikein filosofia herätti sussa, Anna? Niin se on jännä, että se on niin kuin tavallaan nähtävissä se kartasto, että mitä ne jäljet on. Niin kyllä se tietysti tuntuu just, että jotkut aika niin kuin yksinkertaiset asiat ja tottumukset näkyy ja sitten, että kuinka nopeasti myös pystyy muuttumaan jotkut ajatukset. Että se tuntuu esimerkiksi, Rob kertoi joskus, että löytyy kauheasti noita pumpulipuikkoja, tai noita topsipuikkoja, niin kuin pumpuli, sitä itse muoviosaa. Sitten niin kuin ihmettelin, että miten niitä on niin paljon niin kuin meressä. Niin sitten hän sanoi, että kaikilla on tapana, että ne putsaa korvat ja sitten ne heittää ne niin kuin vessanpönttöön suoraan.
Ja sitten se taas tuntuu itselle, että ei sitä niin kuin jotenkin on silti oppinut sen, että vessanpönttöön ei heitä asioita. Että se tommosia ihme niin kuin tottumisia ja käyttäytymismalleja, niin mä olen, että ne on semmoisia, mitkä näkyy aika selkeästi, että millaisia ne on siitä jätteen niin kuin tulkitsemisesta. Ja samalla ne on asioita, mihin voisi ehkä vaikuttaa aika helpollakin. Tähän väliin mä mainitsen, että kaikille siellä katsomossa, voidaanko näin sanoa, missä ikinä oletkaan, niin voit esittää meidän panelisteille kysymyksiä tämä Q&A-osastoon, niin sinne vaan, ja me täältä seurataan, niin pistetään kysymyksiä. Mielellään kuullaan teidän ajatuksia, mietteitä, kokemuksia Itämerestä tai meristä ylipäätänsä, ja saadaan keskustelua aikaan. Tässä Anna vähän kerroitkin sun suhteesta Itämereen, olet paljon saaristossa ollut, niin musta olisi kauhean kiva vähän kuulla teidän siitä henkilökohtaisesta suhteesta Itämereen, että minkälainen se on. Anna tuossa kertoi, niin mä ajattelin, että Hanna, kertoisitko sä vähän, miten sinun ja Itämeren välinen suhde on kehittynyt ja minkälainen se on? No mä oon kasvanut meren äärellä ja purjehtinut veneilyt, liikkunut saaristossa ja se on niin kuin semmoinen, en tiedä, pakopaikka, ei mun tarvii mistään paeta, mutta se on niin kuin semmoinen mun sielun koti ja kun mä oon meren äärellä, niin mä koen, että nyt mä oon perillä. Ja ehkä niin kuin meressä vielä korostuu ja Itämeressä se, että sit sitä pitkin pääsee kuitenkin maailman ääriin ihan minne tahansa. Et se on mulle niin kuin hirveän iso voimantuottaja ja mä koen hirveän isoksi etuoikeudeksi, että mä saan tehdä töitä sen puolesta. Ja sitten kun on tullut vielä lapsia, niin haluan niin kuin jatkaa sitä ketjua, että myös niin kuin jälkikasvu saa siitä itselleen semmoisen voimavaran ja haluaa sitä suojella. Mä pyydän sua nyt heittämään sun vähän runollisia kykyjä tähän perjantai-iltaan, niin kuvailepa sitä fiilistä, kun sä seisot vaikka rannikolla ja siinä myrskyää aallot ja on vähän tuulta, joka pyyhkii kasvojen yli, niin minkälainen se on se tunne pienenä ihmisenä, niin kuin Anna kuvaili aikaisemmin, niin olla siinä Itämeren äärellä? Vaikka se ilma saattaa olla kylmä, niin mulla on lämmin, sanotaan näin. Hyvä vastaus. Selvisit hienosti. Seppo, kerrotko vähän, sut tunnetaan pitkällinen Itämeri-tutkijana ja oot paljon saavuttanut tieteellisellä saralla, niin, mutta minkälainen se sun henkilökohtainen suhde on Itämereen? No siis mun oma henkilökohtainen Itämeren suhde on rakentunut ihan lapsuudesta. Ja nyt tässä puhutaan muoviongelmasta, mutta silloin kun mä olin pieni, niin meillä oli paljon muutakin ongelmia. Et silloin me vielä päästettiin mereen käytännössä melkein mitä vaan, eli kaikki jätevedet meni puhdistamattomina mereen ja sinne dumpattiin myös vielä siihen aikaan ongelmajätteitä, ongelmajätetynnyreitä ja sun muuta, ja niistä ajoista meidän suhde mereen on, luojan kiitos, parantunut. Jätevedet puhdistetaan tänä päivänä hyvin ja monien ongelmajätteiden käyttökin on jo kielletty sen jälkeen, kun niitä vielä sinne dumpattiin. Ja tämä näkyy toki myöskin Itämeren eliöstössä ja tilassa, mutta meillähän on tulossa sitten uusia ongelmia, että ehkä tänään vielä keskustellaan niistäkin, esimerkiksi mitä ilmastonmuutos tuo mukanaan, että ei me olla päästy niistä synneistä eroon, mitä me tehdään merta kohtaan, vaikka me ollaan parannettu käyttäytymistä monella saralla. Kyllä. Ja se, niin kuin mainitsit, niin ilmastonmuutoksesta Itämerestä puhutaan. Se on akuutti tilanne. Mutta tähän väliin kiitos. Nyt tulee heti kommentteja, niin kiitos niistä. Mä otan heti tästä ensimmäistä 4. Niin tästä tulee mieleen, että monet ihmiset eivät tosiaankaan tiedä, miten vaikuttaa asioihin tällaisilla pienillä teoilla. Mihin laittaa tupakantumpit, mihin pumplipuikot ja niin edelleen. Haluatko Hanna ottaa kiinni tästä, että ytimekkäistä, että miten tällaisia tietokampanjoita voitaisiin jakaa? Miten voidaan jakaa? No mehän tietysti... Sanotaan näin, että kerropa tuosta, niin pystytkö vastaamaan kysyjälle, että miten näitä voidaan ehkäistä, että tämmöiset esimerkiksi tupakantumpit ja pumpulipuikot ei päädy mereen tai vesistöihin? Sitä tietoa pitää vain jakaa. Siis jokaisen pitää jakaa ja kertoa, jos sä näet jonkun tekevän, niin voi kohteliaasti siitä huomauttaa, mutta kyllä myös niin kun
isojen toimijoiden tulee ottaa niin kuin vastuu siitä, että se tieto menee oikeasti massalla eteenpäin. Et eihän meidän yhdistyksellä ole varoja tehdä kampanjaa esimerkiksi, joka näkyisi Ylellä tai jossain muualla, niin kuin semmoisessa mediassa, mitä kaikki katsoo ja kuuntelee. Tuo on varmaan niin kuin just perään kuluttaa tätä isojen toimijoiden vastuuta, missä on puhuttu liittyen ilmastonmuutokseen muun muassa. Ne, joilla on valtaa, niin käyttää sitä sitten hyvään tarkoitukseen. Hienoa. Sitten tulee Annalle. Löysin Instagramista hashtag BeachConverse, 34,6 000 postausta. Miten, Anna, löysit nämä kauniit ihmiset dokumenttiisi? Hyvä kysymys. No juurikin sieltä yhteisöistä, että niitä on aika paljon Facebookissa ja Instassa tuommoisia ryhmiä, ja niiden kautta löytyi nämä henkilöt, ja ehkä vähän myös sen kautta, että mitä he kerää ja mistä he ovat kiinnostuneet, kun heillä on kaikilla silti niin kuin jonkunlainen oma estetiikka ja tapa esittää myös niitä löytöjään ja jakaa sitä tietoa, mitä he löytää, niin näistä yhteisöistä sen löysin. Mielenkiintoista tavallaan, kun ajatellaan castingia, on se sitten fiktiivinen tai dokumenttielokuva, niin miten sosiaalinen media tulee mukana siinä, että etsitään ihmisiä, ja varsinkin kun kyseessä on niin kuin kansainvälinen tuotanto, niin se sosiaalinen media voi olla hyvästäkin siinä ihmisten verkostoitumisessa. Joo, kyllä mua välillä naurattiin, että mä lähetän Facebookissa viestiä muille maille, että täältä voitaisiin tulla vähän kuvaamaan. Ja me kuvattiin myös paljon enemmän kuin, niin kuin näitä beachcombereita, kuin vaan heitä, jotka nyt näkyy tuossa elokuvassa. Okei, monta eri tarinaa teillä oli? Odotas nyt, meillä oli Englannissa oli yksi toinen pariskunta, ja sitten itse asiassa Suomessakin kuvattiin Inkeriä Hangossa, joka saattaa olla, en tiedä onko se Hannalle jopa tuttu tyyppi. Inkeri on kauhean aktiivinen beachcombaaja Hangossa ja tekee siellä urotöitä. Puhutko Inkeri Pekkasesta? Joo. Inkeri onkin laittanut tänne, mä annan sitten Hannalle puheenvuoron, niin Hankoniemenkin rannoille ajautuu Annan mainitsemia muovisia vanupuikkoja valtavat määrät. Joo. Ja tämä on kyllä, itsekin olen nähnyt eri puolilla Itämeren rantoja, kun on pyörinyt vuosien varrella, että kyllä se taitaa se ongelma kaikkialla, että liekö löytyy semmoista paikkaa, missä ei olisi. Nyt onkin sitten, otetaan kohta tuosta pari lisää, kiitoksia näistä, laittakaa tulemaan, niin jaetaan, mennään tuohon ilmastonmuutoskysymykseen, ja täällä on hyviä kysymyksiä muun muassa siitä, että mitä me yksittäiset ihmiset voidaan tehdä, niihin mennään kohtapuoliin, mutta Seppo mainitsi tuossa ilmastonmuutoksen, että tämä on tämä monisäikeinen, ongelmat on isoja, kun puhutaan globaalista tai paikallisista ongelmista, mutta minkälainen uhka esimerkiksi Itämerelle on ilmaston lämpeneminen? No se on erittäin merkittävä uhka, että tuossa edellä mä viittasin siihen, että me ollaan paljon parannettu käyttäytymistä, että esimerkiksi jätevedet puhdistetaan hyvin, ja sitä kautta niin ravinnepäästöt Itämereen on 80-luvulta, jolloin oli huipussa, niin laskenut merkittävästi, mutta sitten ilmaston lämpeneminen on tänä päivänä se tekijä, joka esimerkiksi Itämeren kohdalla puhutaan usein niin kuin hapettomista pohjista ja niiden tavattoman laajasta alasta, joka on tällä hetkellä lähes Irlannin kokoinen, noin 70 000 neliökilometriä, niin tämä ala on pysynyt edelleen suurena ja jopa edelleen kasvanut, vaikka päästöt on alentunut, ja nyt viime vuosikymmenenä näkyy jo ihan selkeästi, tutkijat on todennut sen, että lämpeneminen pahentaa Itämeren hapettomuutta. Se johtuu kahdesta syystä, että esimerkiksi kun vesi lämpenee, niin siihen liukenee vähemmän happea, ja toiseksi ja sitten mitä lämpimämpää pohjanläheinen vesi on, niin sitä nopeammin happi kuluu loppuun. Eli se orgaaninen aine, joka siellä hajotessaan kuluttaa happea, niin nämä prosessit kiihtyy veden lämmetessä. Ja sitten toisaalta me nähtiin vuosi sitten, meillä oli historian lämpimin talvi Suomessa, ja meillä oli myöskin 150% isompaa kuin keskimäärin, ja Etelä-Suomessa ei ollut lunta koko talvena. Tämä aiheutti ennätyssuuret ravinnevalumat erityisesti maataloudesta Itämereen, ja tämä on niin kuin sit erityisesti iso uhkakuva siinä mielessä, että päästöjen vähenemisestä huolimatta niin me ollaan likimainkaan vielä saavutettu niitä tasoja, joita Itämeren suojelukomissiossa on sovittu, jotta Itämeren hyvä tila voitaisiin saavuttaa. Eli nämä kaksi asiaa
lämpeneminen kuluttaa enemmän happea ja päästötuhkaa kasvaa. Eli siinä on se uhkakuva ilmastonmuutoksen myötä Itämerelle. Miten Anna Haaksi, niin kuin Seppo tuossa toi, on isoja globaaleja ongelmia, jotka koskettaa kaikkia maailmanmeriä, Itämeri mukaan lukee, niin miten sä näet, että tässä on paljon puhuttu myös siitä, että kun me näistä keskustellaan, niin yksittäiselle ihmiselle voi tulla aika voimaton olo ja myös semmoinen ympäristöahdistus, niin miten sä näet, että oletteko te ollut tämän tekemisessä, että miten tavallaan pyrittäisiin pitää sitä toivoa yllä ja miten me voidaan vaikuttaa asioihin positiivisella tavalla tämmöisellä niin kuin asennetasolla? No mun mielestä pitää niin kuin tuoda näitä positiivisia esimerkkejä esille, että kyllähän nyt myös jo tehdään paljon yksittäisten ihmistenkin tasolla, niin kuin jos miettii vaikka energiaratkaisuja kotona tai taloyhtiöissä ja muissa, että pitää tuoda esille niitä juttuja, mitä tehdään niin kuin hyvin. Ja me pyritään myös Pidä saaristo siistinä ry:ssä niin kuin meren ja järvien hyvinvoinnin osalta tuomaan niitä keinoja, niin kuin tarjoamaan ihmisille suoraan, että hei, teen näin, niin sitten vaikuta tähän asiaan mahdollisesti positiivisesti tai et ainakaan negatiivisesti. Eli pitää muistaa siinä kohtaa, kun puhutaan näistä ikävistä asioista, viheliäisistä haasteista, niin tuoda esille positiivista viestiä, myös luoda sitä toivoa. Ja mun mielestä tämä Annan elokuva oli yksi sellainen toivon tuoja kuitenkin myös, että senkin suhteen toivoisin, että todella moni löytää sen äärelle. Kyllä. Miten Anna, kun olit Instagramin ja Facebookin kautta yhteydessä erilaisiin toimijoihin, niin kuin Beachcompereihin, ja teit taustatutkimusta, niin jouduitko sä henkilökohtaisesti käymään semmoista tietynlaista myllerrystä itsesi kanssa, että siinä on, jos on mukana epätoivo ja toivo, ja onko tässä meidän teoilla väliä, kun ongelmat on näin valtavia? Joo, kyllä aika paljonkin. Et se oli ehkä vaikea jotenkin löytää se suhde, miten käsitellä tuota aihetta. Se oli niin kuin väistämätöntä, että sen muovin ja roskan on niin kuin oltava siinä mukana, kun sitä on joka puolella. Et ehkä mä silloin 6 vuotta sitten lähdin vielä niillä ajatuksilla, että voisi tehdä elokuvan pelkästään niistä aarteista. Mutta sitten jouduin niin kuin näkemään sen todellisuuden. Ja sitten paljon välillä tuntuu, että sehän on ihan epätoivosta, että joku putsaa, vie säkillisen roskaa ja tuntuu, että sitä menee sinne niin paljon enemmän. Että se, välillä se ehkä tuntuu, että onko siinä mitään järkeä, mutta sitten taas tuntuu, että ehkä just se tiedonjako ja se niin kuin sinnikkyys ja toiveikkuus siinä, niin siinä sitten onkin järkeä jotenkin siinä yhteisön voimassa ja myös niin kuin siinä paineessa, mitä voi syntyä ruohonjuuren tasolta ylöspäin, niin se alkoikin tuntumaan ihan merkittävälle. Nyt liittyen lähinnä noihin niin kuin roskaamisiin. Mutta myös niin kuin käyttäytymiskoulutusta tavallaan, että miten, että voidaanko sitä jakaa sitä tietoa ja vaikuttaa niin kuin niihin käyttäytymismalleihin. Hyvä. Otetaan kiitoksia, tulee hyviä pointteja tänne ja niitä poimitaan tästä matkan varrella. Pistetään vaan sinne question Q&A:hin sinne lisää vaan. Ja nyt tämä seuraava, oikeastaan kohdistaa sitä aluksi Sepolle, sitten voidaan sit ottaa kiinni ja keskustella. Itämerta uhkaavat roskien lisäksi maatalouden päästöt, laivaliikenne, ilmastonmuutos, jne. Meillä ja muualla. Missä järjestyksessä näitä ongelmia pitäisi alkaa ratkoa, jotta tulos olisi merkityksellinen? Mitä aiheutetuista tuhoista voidaan korjata, mille voi enää tehdä mitään, suluissaan hapettomat alueet? Mitä sanoo Seppo? No siis kaikilla osa-alueilla me voidaan parantaa. Me ei koskaan saada Itämerta takaisin enää semmoisessa muodossa, kun se oli runsas 100 vuotta sitten, mutta meillä on ihan mahdollisuudet saada selkeästi nykyistä parempi Itämeri vielä, jos me toteutetaan määrätietoiset ne toimet, joita pitää tehdä. Ilmastonmuutos on iso uhka. Me Suomessa ei voida sitä pysäyttää, mutta meidän täytyy näyttää esimerkkiä. Välittömästi Itämereen me voidaan vaikuttaa enemmän pienentämällä omia ravinnepäästöjä. Suomen osuus Itämeren rehevöittämistä päästöistä on yli 10%. Ja tällä hetkellä niin Suomessa ruoantuotanto, mä puhun mieluummin ruoantuotannosta kuin maataloudesta, koska mä en halua syyllistää niitä viljelijöitä. Ja tässä kohtaakin mä olen sanonut, että päätösvaltahan on kuluttajilla. Että tällä hetkellä meidän ruokavalio on semmoinen kuin se on. Me käytetään lihaa 2,5 kertaa enemmän per capita kuin mun lapsuudessa. Ja meidän tuotantorakenne viljelyssä on myöskin semmoinen, että siellä on eläintuotannolla iso merkitys. 80%
Suomen peltoalasta palvelee eläinpohjaista ruoantuotantoa. Eli me tarvitaan sekä globaalisti että Itämeren kannalta niin kuin muutos meidän ruokavalioihin, koska ruoantuotanto käyttää niin ison osan tällä hetkellä maapallon pinta-alasta, ja se on niin kuin suurin monimuotoisuutta maapallolla uhkaava tekijä. Jos tällä ruokavaliolla, jota me noudatetaan, niin väkimäärän kasvaessa niin tulee merkitsee sitä, että me joudutaan ottaa jatkuvasti niitä vähäisiä jäljellä olevia luonnonympäristöjä käyttöön. Eli muuttamalla ruokavalioita me pystyttäisiin Suomessakin pienentämään viljelymaan tarvetta ja sitä myöten vähentämään päästöjä. Vähän aika sitten julkaistussa tutkimuksessa todettiin, että Itämeren rehevöitymisen kannalta ratkossa on ratkaisevaa se, että mitä me syödään Itämeren valuma-alueella ja toisaalta mitä tuotetaan, koska nyt kun ilmastonmuutos vaikuttaa ruoantuotantomahdollisuuksiin eri puolilla maapalloa negatiivisesti, niin täällä se todennäköisesti kuitenkin parantaa niitä. Et voi olla, että Itämeren alueella tuotetaan ruokaa sitten muualle, joillekin muille alueille maapallolla, ja sillä on sitten vaikutus Itämereen. Et meillä ei täällä pelkästään sillä, että itse muutetaan ruokavaliota, niin pystytään muuttamaan maatalouden rakennetta. Tämä vaatii globaalia muutoksia. Hanna Haaksi, mitä ajatuksia herättää? Seppo painotti ruoantuotantoa, että ei käy niin kuin monesti tahtoo käydä, että tulee niitä vastakkainasetteluita ja yksi ammattiryhmä tai ryhmä kokee tulleensa syyllistyneeksi, vaan kyse on koko siitä verkostossa, jolla on me kuluttajat keskiössä. Mitä ajatuksia herätti? No, itse haluan pyrkiä just kanssa sellaista, että en halua syyttää ketään, mutta maanviljelijöitä tai muuta. Mutta kuitenkin kuluttajalla on iso rooli ja iso mahdollisuus vaikuttaa asioihin, että sitä ei sovi unohtaa, vaikka toki tarvitaan niitä globaaleja tekoja. Mutta aika paljon itse asiassa pystyy sillä ruokavaliolla vaikuttamaan moneen asiaan sekä positiivisesti että negatiivisesti. Anna, sanoitkin tuossa juuri siitä, että tiedon välittämistä ja kerrotaan näitä tarinoita ja tuodaan ne ihmisten näkyviksi, niin miten sä näet tämän? Minkälainen semmoinen kommunikaatiohaaste tämä on, kun kyse on esimerkiksi vaikka ihmisten elintavoista, tottumuksista ja normeista, asioista, mitä me ollaan totuttu pitämään täysin ok näin yhtäkkiin. Meille tulee tutkittua tietoa, että ei tämä olekaan ihan ok, että mä syön vaikka joka päivä lihaa tai kassilohta Norjasta. Niin miten se lähtisi tätä valtavaa kommunikaatiohaastetta ylittämään? Tuliko dokumentinteon aikana ajatuksia tämän tiimoilta? No joo, sehän on hankalaa, jos tulee syytöksiä, niin sit nousee piikit pystyyn, eikä halua ottaa niitä vastaan. Et tiedon kautta ja jotenkin sillä yrittää paketoida niitä asioita, että ne on niinku lähestyttäviä. Sitten tuntuu ehkä just tämän dokumentin tiimoilla niin paljon miettiä sitä, että ne kuvastot linnuista, jotka on täynnä muovia ja muuta, että ne on alkaa olemaan, että ainakin itse tuntuu, että on nähnyt niitä aika paljon, ne on tärkeitä ja niin kuin tosi informaatiorikkaita, mutta sitten samalla se jotenkin, että miten, että siinä tulee helposti niin kuin myös ähky semmoiseen kuvastoon, että jotenkin, että ei sitä tarvitse niin kuin liian suloseksi tai mihinkään niin kuin vaaleanpunaiseen paketoida, mutta jotenkin miettiä myös sitä, että miten olla niin kuin ehkä just syyllistämättä ja ehkä just niin ehkä sen vaikutuksen kautta, että miten kuluttaja voi vaikuttaa ja jotenkin, että se olisi niin kuin toiveikkaampaa se, tai toiveikasta se tapa kommunikoida niistä asioista. Ja dokumentti, semmoinen elokuva, se oli kyllä, niin kuin Hannakin mainitsi aikaisemmin, että oli tosi niin kuin semmoinen voimaannuttava samaan aikaan seurata heidän toimintaansa. Ei ollut sellaisia ihmisiä, jotka oli siellä niin kuin osoittamassa sormella, vaan he teki pyyteettömästi työtä ja keräsivät roskia. Mä en tiedä, kun tuosta tuli tuo hashtag, että on käyttäjä, niin onkaan, tiedätkö, sun leffan kautta olisi hienoa, jos saataisiin vaikka tämmöinen beachcompereiden niin kuin yhteisö, joka kasvaisi eri puolilla Suomiin. Mä en tiedä, onko nyt eletään sosiaalisen median tämmöistä kultakautta, niin saisiko tämmöisen ilmiön aikaa, jossa me lähdettäisiin kukin niin kuin Itämeren rannalla keräämään sitä kautta välittämään tietoisuutta. Perjantailla ratoksi uskallan täällä heitellä tällaisia villejä ideoita. Joo, semmoista on kyllä pyöritelty ja itse asiassa myös Pidä saaristo siistinä ry:n kanssa yhdessä, että meillä on vaikuttavuuskampanja nyt kevään aikana pyörähtämässä käyntiin, missä juurikin kutsutaan ihmisiä
yhdessä tutkimaan lähiympäristöjään. Ja jonkun verran näitä on, siis Suomessa kyllä on, ja tuntuu myös, että aika moni sitä tekee tiedostamattaan, niin kuin tutkii ja tarkkailee ympäristöä, mutta ihan näitä beachcombaajiakin on aika paljon aktiivisia. Sille ei taida olla ihan oliko se, kun sinne ei ole suomalaisten selkeä suomen kielessä, ei ole vielä sanaa. Ei, me ollaan vähän yritetty erilaisia jalostaa, että on ollut... Nyt on ollut ehkä viimeisimpänä käytetty jonkun verran rantaharavoijia tai sitten rantojen aarteen etsijöitä. Mutta nyt se, mä en tiedä, meidän pitää ehkä jossakin päättää, että mikä se on, ja sitten alkaa käyttämään sitä paljon. En ole varmaan ainut katsoja, joka sun leffaa katsoessa miettii, että hei vitsi, mäkin haluan ruveta keräämään ja sitä kautta auttaa ja löytää jotain aarteita sieltä. Hanna, kerrotko vähän tuosta teidän ja Anna välisestä yhteistyöstä, että miten esimerkiksi ihmiset voisivat osallistua siellä teidän mukaan? Joo, eli meillä on tämmöinen Siisti Beach-ohjelma, joka on nyt 8. vuotta, tai pyörähti nyt 8. vuosi käyntiin. Ja siinä meidän on tarkoitus, tai me halutaan rohkaista ihmisiä just lähtemään sinne rannoille tai ihan mihin tahansa siivoamaan roskia. Sitten he laskee ne ja raportoi ne. Siihen on nyt myös appi olemassa, että pystyy helposti siinä samalla heti raportoimaan. Ja sen kautta me halutaan kerätä tietoa, niin kuin tämmöistä citizen science, mitä siinä elokuvassakin mainittiin. Että saadaan vähän tietoa, että minkä tyyppistä roskaa on missä ja paljonko. Ja yksi tarkoitus tässä on myös se, että saadaan ihmiset sinne ympäristöön ja niin kuin tiivistää ehkä vähän sitä luontosuhdetta ja niin kuin herättää just siihen, että meillä Suomessakin on kuitenkin roskaa rannalla. Ja sitten tämän Siisti Beachin kautta myös... niin kuin halutaan saada ihmiset semmoisen yhden sateenvarjon alle, ja niin kun, että kun vaikka poimisi vaan sen yhden roskan, niin se on osa isompaa kokonaisuutta. Et nyt meillä on tullut 500 000 kerätyn roskan markkeri täyteen, eli tässä 7. vuodessa meille on raportoitu yli 500 000 roskaa, mutta toki kaikki roskat ei ole raportoitu meille asti, mitä Siisti Beach-siivouksia on tehty. Ja tässä Siisti Beachissa on myös sitten tämmöinen kummikouluohjelma, eli koulujen on mahdollista tehdä tai olla osa tätä ohjelmaa ja saada meiltä opetusmateriaalia siihen. Eli halutaan tuoda se lähemmäs ihmistä ja osaksi isompaa yhteisöä. Kannattaa käydä tsiikaa siistibeach.fi, niin sieltä löytyy vielä tarkemmat tiedot. Hyvä. Ja täällä sanotaankin, että... pidä saaristo siistinä. Oho, nyt menee, anteeksi, mä lähtee. Tulee niin hyviä palautteita, että tämä koko ajan elää, mutta nyt mä löydän sen, nyt mulla katosi. Mutta sitten täältä tuli hyvää palautetta Siisti Beach-kampanjasta ja teidän toimista pidä saaristo siistinä. Hyvä. Mahtavaa. Ja kaikki, enemmän vaan ihmisiä kaikki mukaan nyt. Tässä Seppo mainitsikin, että Suomi on pieni toimija osana Itämerta, mutta merkittävä sellainen. Saatikaan, että sitten puhutaan globaaleista ja tämä vanha sanonta, että voimme olla kokoamme suurempi tekijä, niin varmaan pätee edelleenkin. Ollaan osa EU-verkostoa ja globaaleja verkostoa, mutta yksi meidän katsojista on seuraavasti kommentoinut, mikä olisi yksittäiselle ihmiselle isoin asia, jonka hän voi tehdä vaikuttaakseen isoihin systeemisiin rakenteisiin Itämeren puolesta. Teppo tuossa mainitsikin juuri tämän ruoan tuotannon kautta ja kuluttajavalinnat. Mutta ottaisin ensin, tässä on kaksi osaa, niin mä ensin nappaisin tästä vielä kiinni, että voitko sä Seppo vähän syventää sitä, että ruokavalinnat, niin mitä sä konkreettisesti tarkoitat, esimerkiksi kun puhutaan liha versus kasvis, vai sitten myös niin kuin kalavalinnat ylipäätänsä, että mistä se kala tulee lautaselle, niin nyt otetaan tämän kysyjän seuraava kysymys. No siis mehän tuotettiin Syke- ja luonnonvarakeskuksen tutkijoiden kanssa tämmöinen Itämeri laskuri muutama vuosi sitten. Eli nimenomaan kuluttajien käyttöön se on edelleen ladattavissa Syken sivuilta tai myöskin Hesarin sivuilta. Ja siinä voi jokainen itse testata oman Itämeri jalanjälkensä, kuinka paljon tuottaa ravinteita ja levää vuodessa omien kuluttajavalintojen kautta. Ja nimenomaan tämä laskuri osoitti sen, että keskimääräisen suomalaisen ravinnejalanjäljestä, siis Itämertä rehevoittavasta jalanjäljestä, 60% selittyy ruokavaliolla. Ja tehokkain tapa pienentää tätä suurinta osuutta siinä omassa ravinnejäljessä on käyttää tai korvata lihaa ja eläinpohjaisia tuotteita ruokavaliossaan kasviksilla tai sitten villillä Itämeren kalalla. Järvikalakin on hyvä vaihtoehto.
Ja tietysti silloin puhutaan kestävästi pyydetystä kalasta. Ja mä oon sanonutkin sitten ihmisille, että hyvä keino, jos ei ole varma kalatiskillä, että mikä on kestävästi pyydetty kala, niin WWF on tuottanut tämmöisen kalaoppaan, jonka voi ladata omaan kännykkäänsä. Ja sieltä voi heti katsoa jokaisen kalalajin kohdalla, että onko valo vihreä, keltainen vai punainen. Ja Suomessa niin ihan varmasti voi sanoa, että silakka ja kilohaili on kestävästi pyydettyjä ja kaikki särkikalat on käytännössä niin semmoisia, joita voi syödä hyvällä omalla tunnolla. Muiden lajien osalta kannattaa sitten esimerkiksi katsoa, että minkä kokosta kalaa syö. Että esimerkiksi kuhan osalta olen sanonut, että pitäisi olla kookkaampaa kuhaa. Että meillä on kuha pyydetty perinteisesti liian pienenä, että se olisi pitänyt antaa kasvaa vähän kookkaammaksi. Sitten toisaalta isoimmat yksilöt kannattaa aina päästää takaisin, koska ne tuottaa eniten jälkeläisiä. Mutta kaiken kaikkiaan voi sanoa, että rehevöittävien päästöjen osalta niin ruokavaliolla on selkeästi suurin merkitys. Sitten jos puhutaan omasta hiilijalanjäljestä, niin sitten 60% tulee liikkumisesta ja asumisesta. Ja siinä voi sitten vaikuttaa niihin, että esimerkiksi millä tavalla tuotettua energiaa tai lämmitystä tai millä polttoaineella tai käyttövoimalla kulkevaa autoa käyttää, jos haluaa pienentää sitä hiilijalanjälkeä. Hyviä konkreettisia, eli Itämerilaskuri Hesarin sivulta tai syke.fi-sivulta, sitten WWF:n kalaopas ladataan kännykkään ennakkoluulottomasti kokeilemaan ja sitä kautta pikkuhiljaa auttamaan Itämertä ja torjumaan ilmastonmuutosta. Kiitos Seppo. Ja minä kannatan tuota villikala-ideaa hyvin ja haluaisin tässä vähän aikaa propagoida nyt, kun tilaisuus tulee, että hauki on ihan loistava kala, samoin on kuha, samoin on lahna ja särki. Niillä on mun mielestä edelleen huono maine ja täysin peruste, että ne on ollut herkullisia kaloja, joita meidän perheessä nimenomaan ja ainoastaan syödään, eli villikalaa. Että mä yritän, että nyt tarvittaisiin joku tämmöinen hetkinen, täältä tulikin nyt Annan ja Hannan kreaamiseen, että mitenkäs olisi tuo silakka-liike, eli silakka-ateria viikossa. Täällä alkaa nyt tulemaan niin kuin kampanjaehdotuksia, kun lähetys lähenee loppua. Pitääkö meidän tässä enemmän olla nyt sitten niin kuin somean hengessä mukana ja lähteä tämmöisiin, niin kuin, että nyt silakka-ateria viikossa? Mitä sanotte panelista? Mä voisin sanoa heti tuohon, että meidän Suomen vuotuisesta Itämeren silakkasaalista riittäisi silakkafilettä 10 kiloa per suomalainen, ja me käytetään sitä 300 grammaa. Loput menee turkiseläinten tai kirjolohien rehuksi tai kalajauhon tuotantoon ulkomaille. Meillä olisi selkeästi varaa niin kuin käyttää enemmän nimenomaan silakkaa ja sunkin korostamia särkikaloja. Lahna on herkullinen kala, joka meillä on Suomessa jäänyt ruokavaliosta lähes kokonaan pois. Joo, mä liityn tähän niin kuin särkikalojen ylistyskuoroon, hauki ja silakka, ja sitten vielä niin kuin, siinä on se hyvä puoli, että se on myös edullista ruokaa, että niin kuin ympäristötekojen ei tarvitse olla niin kuin kukkarolle kalliita, että ne on ihan lapsiperheille sopivia valintoja myös kukkaron kannalta, tai miksei muillekin. Kaikille. Mitä sanoo Anna? No kuulostaa kyllä hyvälle. Mä luulen, että just tommoinen kevyet kerran viikossa tyyppiset kampanjat on varmaan tosi hyvä ja toimiva tapa. Ja miksei jopa mennä itse kalastamaan niitä kaloja, niin pääsee sinne luontoonkin samalla. Kyllä, toi on hyvä pointti ja näkee sen, että mistä ruoka tulee ja oppii arvostaa sitä niin kuin suhdetta luontoon. Tuossa oli kaksi, mainitsin aikaisemmin, kaksiosainen kysymys, niin nyt tämä, niin kuin tässä on puhuttukin valistamisesta ja valistuskampanjoista ja miten keskustella ja kommunikoida ihmisten kanssa ja järjestöjen välillä, niin anonyyminen kysyjän toinen kysymys oli, että onko valistuskampanjan perustaminen tai kansanedustajalle kirjoittaminen vaikuttavaa. Seppo tuossa sivusikin just sitä, että me ollaan rajallisen kokoinen tekijä, mutta meidän pitää olla osa verkostoa, että ollaan osa näistä globaaleja ratkaisuja. Mutta miten Seppo esimerkiksi, kun puhutaan siitä, että 10% Itämeren ravinnepäästöistä tulee Suomesta, niin miten sä näet esimerkiksi tämmöisen, niin kuin, että vedotaan päättäjiin ja sitoutetaan isoja toimijoita? Mä vähän lavennan tämän kysyjän niin kuin kysymystä siinä, että saataisiin niin päättäjät kuin sitten tämmöiset isot toimijat, isot firmat mukaan, niin minkälaisena väylänä sä näet tämän mahdollisuuden? Siis mä näen sen erittäin tärkeänä, että nyt me ollaan puhuttu tässä kuluttajan valinnoista, mutta jos me luotetaan pelkästään yksittäisten ihmisten valintojen voimaan, niin tämä tarvittava muutos tulee tapahtumaan aivan liian hitaasti. Me tarvitaan tähän niin kuin
politiikkatoimijoita ja silloin on vaikutettava näihin päättäjiin. Päättäjien pitää tehdä nämä Itämeren ja ilmaston kannalta tärkeät kestävät kuluttajavalinnat houkutteleviksi, eli edullisemmiksi kuin ne haitalliset valinnat. Ja siinä mielessä niin mun mielestä ensisijaisesti vastuu on meillä päättäjillä laittaa se muutos liikkeelle niin, että kuluttajat voi todellakin, niin kuin mä totesin, että kestävät valinnat tulee houkuttelevimmiksi kuin haitalliset valinnat. Siinä mielessä päättäjillä on todella avainrooli. Niin, eli kun puhutaan ilmastonmuutoksen torjumisesta ja kuudennen sukupuuttoaallon ehkäisemisestä luonnonkirjon rikastuttamisesta, niin on rakenteelliset muutokset, että me ei voida niin kuin kuluttajat ratkaista sitä, vaikka meillä on tärkeä rooli, niin kuin tässä on tullut esille. Mitä ajatuksia Hannassa herää juuri tämä, että me päästäisiin niin kuin niihin suuriin muutoksiin sieltä niin kuin yhteiskunnan rakenteista käsin? No mä näen, että pitää niin kuin lähestyä ylhäältä ja alhaalta sitä ongelmaa. Niin kuin yhtäläisesti tarvitaan tosiaan päättäjien niin kuin rohkeita tekoja. Ja mä luulen, että niin kuin me äänestäjät, me tavalliset ihmiset toivottaisiin, että ne olisi rohkeampia ne teot mitä, ja päätökset, mitä siellä on. Mutta toisaalta niin kuin tarvitaan myös niitä kuluttajavalintoja. Tuosta mä halusin vielä, että niin kuin on hirveän helppo lähestyä päättäjiä nykypäivänä niin kuin nykyteknologian avulla ja niin kuin niitä luetaan ja kyllä niitä kuunnellaan, mitä niin kuin meillä on sanottavaa. Ja Twitterin kautta on älyttömän helppo esimerkiksi aloittaa joku keskustelu vaikka Sauli Niinistön kanssa. Että se ei ole enää sellaista, niin kuin, ei tarvitse kokea herran pelkoa, että lähettää kysymyksen menemään vaan ja niin kuin aloittaa siitä. Siitä voi kehittyä vaikka millainen liike. Tutkijoiltakin saa kysyä Twitterissä. Kyllä, ja Seppo, olet aktiivinen Twitterissä, erittäin hienosti jakanut siellä tutkittua tietoa, tieteellistä tietoa ja käynyt keskustelua, ja se on tosi tärkeää. Anna, kun olet ollut tämmöisessä Beach Companyn niin globaalissa verkostossa mukana ja puhunut ihmisille merien tiimoilta eri puolilla maailmaa, niin oletko sinä nähnyt, ja kun olet kuunnellut heidän tarinoita, että semmoinen selkeä muutos on tapahtunut? Robhan mainitsi, että 20 vuotta sitten niitä muovijätteitä ei sellä tavalla ollut Cornwallin rannolla, niin minkälainen se semmoinen muutosprosessi oli, minkä sä havaitsit eri puolilla maailmaa? No mä havaitsin kyllä ehkä sitten sen tietoisuuden leviämisen tuonne, että tehtiin se 6 vuotta suunnilleen, niin tuntuu, että silloin alussa asioista tiedettiin vielä hyvin paljon vähemmän, ei ollut yhteissiivouksia, ei ollut niin kuin mitään semmoista toimintaa, että se on tapahtunut. Mun on vaikea sanoa roskamääristä rannoilla, sitä mä en osaa niin kuin sanoa, että onko se muuttunut vai ei, kun se on myös niin kauhean vaihtelevaa niin kuin säiden ja kaiken kannalta, mutta tietoisuus on kasvanut. Ja ehkä myös se taju siitä, että voi vaikuttaa, että tuntuu, että Robkin tekee jotenkin aika pieniä tekoja, että kun hän on löytänyt tarpeeksi paljon jotain yhtä ja samaa, niin sitten hän ottaa yhteyttä siihen yritykseen tai niihin, jotka sitä valmistaa ja kysyy, että hei, että mitä jos vaihtaisitte tämän osan joksikin muuksi. Että kyllä mä luulen, että sitä tietoisuus on levinnyt, mutta voisi jatkaa vielä matkaansa. Kyllä, tässä on tullut hyviä esimerkkejä. Ollaan yhteydessä ja verkostoudutaan. Ja nyt tämä tulee Inkeri Pekkaselta erittäin tärkeä ajankohtainen pointti. Korona-aika näkyy jo Hankoniemellä. Meri on alkanut tuoda rannalle kasvomaskeja. Tämä on varmaan niin kuin ihan ABC, että älkää heittäkö niitä kasvomaskeja, niin kuin kierrätetään ne, koska siitä olen nähnyt tämän törmännyt muuallakin, että on ollut sosiaalisessa mediassa kauhistuneena ihmiset seurannut, kun niitä heitetään mettään ja poluille ja näin. Että nämä on niitä perusasioita. Inkeri jatkaa. Itämerellä yksi iso roskalähde ovat rahtilaivat ja monesti olen pohtinut, miten siihen asiaan pystyisi vaikuttamaan. Rahtilaivalta heitetään mereen esimerkiksi lääkkeitä ja ongelmajätteitä. Tuossa Seppo ja Hannakin mainitsi tuon just tuon keskustelun ja vedotaan päätteen, sitoutetaan ja tehdään valintoja, jotka tukevat sitä muutosta. Niin, mutta tuleeko Seppolle mieleen niin kun liittyen tähän niin kun laivaliikenteeseen ja suomalaiseen sellaiseen, että miten me voitaisiin vielä enemmän, että he saataisiin mukaan tämmöisiä isoja toimijoita tähän niin kun Itämeren siistimiskampanjaan? Vai onko se jo tapahtumassa? No siis mä oon ymmärtänyt niin, että laivaliikenteen osalta niin kun ympäristölainsäädäntö on niin kuin EU:n tasollakin koko ajan kiristymässä, ja ollaan me menty parempaan suuntaan, että yksi tavallaan niin kuin omia järkyttäviä kokemuksia oli ihan vähän yli 10-vuotiaana, jolloin mä pääsin
hiihtokilpailussa arvontavoitolla niin kuin matkaamaan Helsingistä Travemyndeen matkustajalaivalla. Mä olin silloin lintuharrastaja ja mä olin laivan kannella katsomassa lintuja. Ja sitten järkytyksekseni niin laivan miehistö tuli peräkannelle ja alkoi heittää roskasäkkejä mereen. Ja tämä on niin kuin semmoinen näkymä, jonka pystyy näkemään edelleenkin, vaikka siitä on puoli vuosittaa mennyt aikaa. Ja kyllä mä uskoisin, että kotimaan liikenteessä käytäntö on parantunut, mutta sen näkee ulkoluodoilla, että kyllä kansainvälinen laivaliikenne on iso roskan lähde, että ulkoluodoilta löytyy pakastimista lähtien niin mitä erilaisinta roskaa. Että kyllä totta kai siihen pitäisi saada selkeästi parannusta nykyiseen. Mietin, että kun eri yhteiskunnallisilla toimijoilla, yksilöillä ja ryhmillä olisi samanlainen asenne kuin Annan elokuvan päähenkilöillä, niin maailma olisi varmasti toisenlainen. Mutta nyt tulee Anu Altilta hyvä pointti. Palataan pikkasen tuohon roskakala-aiheeseen. Mikä olisi keino saada sitä kestävää kotimaista roskakalaa kalatiskille? Sitä kyllä löytyy muun muassa, S-ryhmä muun muassa kampanja, mutta tiskiltä löytyy huonosti. Hyvä kysymys. Löytyykö Hannalta tähän ajatuksia, miten me voitaisiin saada sitä kestävää kotimaista, erittäin lainausmerkeissä, laatukalaa, ei roskakalaa? No ihan pitää mennä sinne tiskille kertomaan, että sitä toivotaan sinne, niin kyllähän se on yleensä kauppiaalle paras viesti, niin kuin, että okei, tälle on menekkiä. Ja totta kai kannattaa kirjelmöidä sitten näille isoille liikkeille, Keskolle, S-ryhmälle, mä en tiedä Lidlin tarjonnasta, mutta niihin pystyy aika paljon vaikuttamaan, kun itse kertoo, että näitä nyt halutaan. Mä voisin tuohon täydentää, että nyt ihan äskettäin on tapahtunut selkeätä parannusta tämän kotimaisen särkikalan tarjonnassa. Ja vaikkei kalatiskilta tuoreena löydy, niin kuluttajalle paljon helpompana valmiina löytyy nyt jo. Et esimerkiksi tämmöistä saaristolaiskalapihviä, joka on tehty Saaristomereltä pyydetystä lahnasta, löytyy sieltä pakastealtaasta. Ja sitten viime vuonna markkinoille tuli esimerkiksi tämmöinen luonnonkalasäilyke, joka on järvikalasta tehty lahnasta, pasurista ja säynävästä. Ja nämä on kaikki tämmöisissä makutesteissä, joita mediassa on näkynyt, niin saanut erittäin hyviä arvioita. Että kyllä mun mielestä selkeästi parempaan suuntaan nyt ollaan menossa. Hyvä, tuossa oli taas hyviä konkreettisia vinkkejä. Jo täällä on Tiina sanoa, että se on Nurmisen säätiöllä loistava lähikalahanke. Siitä on poikinut useita hyviä tuotteita, esim. Sepon mainitsema saaristolaispihviä, järkiseerin tuotteet, jos ei itse ongi. Eli ratkaisuja tulee koko ajan enemmän. Meillä rientää aika hirveätä vauhtia. Tämä on niin kiinnostava keskustelu, että mielellään jatkaisi pitempään. Mutta otetaan lopuksi Annan elokuvan teeman mukaisesti kaikilta melko lyhyesti, että onko yksittäisen ihmisen teolla nykymaailmassa merkitystä? Hanna voi vaikka aloittaa. Totta kai on. Anteeksi, mä mielen hooni. Hanna voi aloittaa jo. Sori. Anna vai Hanna? Anna, sori. Mulla selvästi lähtee hoot, mä nielasen ne nyt. Mä vastaan ytimekkäästi, että on. On merkitystä. Miten sä, esimerkiksi Hanna, olit sanomassa, että on totta kai, niin miten sä kannustasit tänä ajattelun tiimolta, että jos varsinkin ihminen kokee, että peli on menetetty? No, kun menee vaikka siivoamaan roskat siitä omasta ympäristöstä, niin siinä tekee jo sen oman ympäristön paremmaksi. Ja sitten kun jokainen tekee niin, niin siitähän syntyy ketjureaktio. Kiitos. Mitä Seppo, mitä ajatuksia herää? Mä sanoisin, että mä mietin tätä Annan dokumenttia tänään vielä. Ja mä ajattelin, että se olisi tosi hienoa, jos se voitaisiin näyttää Suomessa kouluissa, koska nuorisosta lähtee muutos. Ja olen vakaasti sitä mieltä, että yksittäinen ihminen voi vaikuttaa esimerkillään muihin. Hienoa, kiitos. Näihin sanoihin on hyvä päättää. Meillä on tunti vierähtänyt tosi nopeasti. Kiitos teille kaikille katsojille siellä kotona. Hienoja kysymyksiä. Pahoittelen, että mä ihan kaikkia ei ehitty, mutta suurin osan yritin tuosta haravoida mukaan. Kiitoksia Anna Antsalo, Hanna Haaksi ja Seppo Knuuttila ajastanne. Oli hienoa keskustella näistä tärkeistä asioista teidän kanssa. Ja nyt mä toivotan kaikille hyvää iltaa, ennen kaikkea hyvää Dogpoint-festivaalia. Toivottavasti olette aktiivisia meidän virtuaalielokuvateattereissa ja käykää katsomassa leffoja ja osallistukaa näihin Dogpoint-klubeihin. Nyt kiitoksia panelisteille ja kiitoksia teille ja oikein hyvää illan jatkoa. Moi moi!